Vasen oikein eri mene sisältä, kirra vähän. 100. Vasen täys miinus, huomio, 100. Lyhyt vasen portti, jarru 6, oikein vasen hidas tiukka, aukee. Kuutona. 150. 3 lähellä, Jari. Oikein vasen eri mene ja aukee. Siis oikein vasen eri mene ja aukee. Pitkä oikein loiva, kirra vähän. Vasen eri mene ja oijo. Ja nyppy oikein laita täys 130. Silta, 2 lyhyt vasen loiva aukeeli, nyppy sisältä, varo Uuso, 100. Huomio, varo, nyppy. Lyhyt vasen, jarru 3, oikein tosi hidas, yli nyppy portti. 400. Vasen tosi hidas. Mene. 6. $9.45 on meidän